1600-luvun Turussa elettiin Jumalan harmoniassa. Koko yhteiskunta perustui siihen, että ihmiset toimivat Jumalan käskyjen mukaan, eivätkä vihastuta häntä. Ja kun ihmiset tekivät syntiä, jokainen yksittäin, niin siitä muodostui suurempi syntitaakka ja Jumala lähetti oman vihansa ruoskan ihmisten päälle. Ja yksi näistä ruoskista oli rutto, mikä rutosta teki oikeastaan erilaisen kuin muista kulkutaudeista, jotka tulivat muutaman vuoden välein ja tappoivat lähinnä pikkulapsia, joilla ei ollut immuniteettia. Oli se, että rutto ilmaantui yllättäen ja se tappoi kaikki säätyyn ja ikään katsomatta, mihin tauti levisi, niin se autiotti kokonaisia kaupunkitaloja. Karanteeni-sana tulee Italiasta ja sitä käytettiin 1600-luvun Turussa ruttoepidemioiden yhteydessä. Ihmisille voitiin määrätä pakollisia karanteeneja, jotka oli 20 päivää, 30 päivää tai 40 päivää. Tätä varten asetettiin vartioita, jotka valvovat, että ihmiset pysyvät siellä talossaan sisällä. Ja ilmoitettiin, että mikäli joku uppiniskaisuudesta haluaa sitten seurustella ihmisten kanssa, niin maaherran antamalla määräyksellä pyöveli saa mestata miehet automaattisesti ja ruoskia naiset torin kaakinpuussa ja karkottaa kaupungista. Loppupelissä nämä eristystoimet ei toimineet, sillä Turkuun tuli Tukholmasta laiva, joka tuli suoraan rantaan. Ja vaikka laivamiehistölle oli annettu 3 viikon poistumiskielto, niin he tulivat maihin ja rutto levisi silläkin kertaa Turkuun. Kaupunki järjesti esimerkiksi ruumiskuskeja, jotka hoitivat pois nämä vainajat kaduilta. Taloille annettiin määräys, että mikäli talo on saastunut ja talossa joku kuolee, se tulee se ruumis nostaa kadulle talon portin ulkopuolelle. Ja sitten 3 ja 4 välillä iltapäivällä nämä ruumiskuskit hakivat kärreillä, jotka oli varustettu kelloilla, ne ruumiit pois kadulta. Ja siihen aikaan muut eivät saaneet liikkua talojen ulkopuolella ja siinäkin oli kuolemanrangaistuksen uhalla. Jos joku sitten parantui tästä taudista, niin miesten tuli käyttää pitkää valkoiseksi maalattua sauvaa kädessään ja naisten valkoista liinaa päässään. Niin että vastaan tulijat tiesivät, että tämä henkilö on ollut sairas ja hän on parantunut ja saattavat siten väistää häntä hieman kauempaa. Kaupunki joutui tekemään tiliä siitä, mitä rutossa oli tapahtunut. 1657 jouluaattona todettiin, kiitos Jumalan, tauti on laantunut, uusia tautitapauksia ei ole ilmennyt. Silloin todettiin, että kaupunkilaisista oli kuollut 240 ihmistä, joka oli ehkä 2-3%, eli tauti jäi hyvin pieneksi sillä kertaa. Jos 1600-luvulla ajateltiin, että rutto oli Jumalan lähettämä rangaistus ihmisille, jotka rikkovat harmonian, ja ruttotautiset piti eristää muista, että tauti ei olisi levinnyt, niin tästä oli yksi poikkeus. Ja sen muodosti Jumalan palvelus. Joka ainoalla ihmisellä oli oikeus nauttia Jumalan sanaa lohdutukseksi ja parannukseksi. Näitä epäiltyjä ja sairaita ei kuitenkaan päästetty kirkkoon tartuttamaan muita, vaan Jumalan palvelus järjestettiin hautausmaalla, jossa mä nyt seison. Tuossa takana olevan oven päällä on lasiikkuna ja siellä on sisällä portaat, josta pappi kiipesi tuohon niin sanottuun ulkosaarnastuoliin. Ja julisti Jumalan sanaa sieltä tänne hautausmaan puolelle. Ruttoon sairastuneet esimerkiksi vuonna 1657, kun joulu alkoi lähestyä, he olivat sitä mieltä, että he eivät saa kunnolla nauttia Jumalan sanaa täällä hautausmaalla, vaan he haluavat tulla joulukirkkoon yhdessä terveiden ihmisten kanssa. No tätä ei tietenkään raati hyväksynyt, vaan ilmoitti, että heidän ei tule halveksia Jumalan sanaa ja sitä armoa, jonka he saavat, vaan heidän tulee ottaa se kuuliaisesti vastaan täällä hautausmaan puolella. Rutto oli vielä 1600-luvulla uusiutuva vitsaus, mutta viimeisen kerran
Rutto levisi Suomeen 1710 ja 11. Tuolloin se teki Turussa hyvin paljon pahaa jälkeä ja kaupunki suurin piirtein autioituu, kun loput ihmiset pakenivat täältä. Tämän jälkeen Suomeen ei enää Rutto levinnyt, Euroopassa sen sijaan oli vielä epidemioita. Onko sitten ihmisten toiminta tällaisten epidemioiden kohdalla muuttunut huomattavasti? Me tiedämme nyt, mistä tämäkin sairaus aiheutuu ja meillä on siihen lääke. Mutta monen tällaisen sairauden kohdalla, jossa meillä ei ole lääkettä, me joudumme noudattamaan aivan samaa kaavaa kuin 1600-luvun turkulaiset noudattivat. 1600-luvun turkulaiset eristettiin muusta maailmasta. Liikenne Ruotsin ja meren yli Saksaan keskeytettiin. Helsinkiin päin ei saanut matkustaa. Sen lisäksi ihmisten tuli pysytellä kotona. Eli elinkeinot kärsivät siinä ja kesti aikansa, kun ne palautuivat. Eristämisellä saavutettiin varmasti se paras tulos tuolloin. Ja ihan yhtä lailla, kun tänä päivänäkin ihmisillä on halu liikkua ja seurustella ja kokoontua, 1600-luvun turkulaiset pyrkivät välttämään ja kiertämään näitä kieltoja ja tapaamaan toisiaan. Tästä voi sitten miettiä, että onko aikakausi muuttunut vai onko myös ihminen muuttunut.